No niin, tämän videon otsikko on Viktor Orbánin hallinnon pimeä puoli. Sitähän on kiitetty eri puolilla Eurooppaa, myöskin siellä koti-Suomessa, osaksi kansallispopulistisissa piireissä, osaksi jopa ihan tunnustavien kristittyjen joukossa tyyliin teologian tohtori Juha Ahvio, Patmos-lähetyssäätiön tutkimusjohtajana. Niin siitä, että se väitetysti puolustaa kristillisiä arvoja ja sitten vastustaa näitä vasemmistolaisvapaamielisiä koko maailman hallitukseen tähtääviä jumalattomia suunnitelmia ja liikkeitä ja järjestöjä. Saattaahan se osittain olla näinkin. Mutta eri asia on sitten, että onko pääministeri Orbán edes raamatun mukaisesti uskossa, kun hän viime vuonna julisti, että Euroopan ainoa toivo on kristinusko. Olen periaatteessa samaa mieltä. Mutta minkälainen kristinusko? Onko se esimerkiksi hänelle sitä, että hän kuuluu virallisesti Unkarin reformoituun kirkkoon, käy säännöllisesti sen Jumalan palveluksessa, sitoutuu sen uskon tunnustukseen ja sitten väittää puolustavansa kristillisiä arvoja ja kristillistä Eurooppaa? Mutta entä sitten hänen sydämensä? Ja ainakin siis sanotaan, se vaikutelma, mikä minulla on jäänyt hänestä, on aika itsekeskeinen ja itserakas mies. Voin tietysti olla väärässäkin, ja jos olen, niin Jumala minua ojentakoon siitä ja armahtakoon. Ja minun mielestäni esimerkiksi nöyryys tuntuu olevan aika kaukana herra Orbánista, niin kuin varsinkin presidentti Trumpista, joka myöskin väitetysti puolustaa kristillisiä arvoja. Ja sitten, että kuinka kristillinen maa Unkari todellisuudessa on. Kuinka ahkerasti siellä esimerkiksi käydään Jumalan palveluksissa ja muissa hengellisissä tilaisuuksissa. Kuinka paljon ihmisiä tulee uskoon ja sitoutuu seuraamaan Jeesusta ja johdattuu sitten paikallisseurakuntia ja muihin uskovien yhteisöihin. Se on taas sitten toinen asia. Ja sitten siis Suomikin voisi sanoa olevansa kristitty maa siksi, että edelleen ainakin 70% tai itse asiassa vähän ylikin suomalaisista kuuluu eri kristillisiin yhteisöihin. Ruotsikin voisi väittää olevansa, Venäjäkin jollain tavalla. Et vain siksi, että kristinusko eri kirkkokuntineen, herätysliikkeineen, seurakuntineen ynnä muine sellaisine yhteisöineen on niin kuin suurin uskonnollinen tunnustuskunta. Vain siksi maa ei ole kristillinen. Itse asiassa, jos lähdetään kristityn, siis Kristuksen eli Jeesuksen seuraajan alkuperäisestä määritelmästä, tuskin löytyy maailmasta mitään maata, jonka väestöstä yli puolet olisi uudesti syntyneitä Jeesuksen seuraajia. Siis ne maat, joita kutsutaan kristillisiksi, ei vain Euroopassa, Pohjois-Amerikassa, Australiassa, Uudessa-Seelannissa, vaan myöskin jossain määrin latinalaisessa Amerikassa, Afrikassa ja täällä Aasiassa, niin ovat suurelta osin nimikristillisiä. Kyllähän siis Filippiinitkin väittää olevansa kristitty maa, vaikka tosiasiassa ehkä vain 10% tai reilut 10% Filippiinien asukkaista on elävässä uskossa. Valtaosa on roomalaiskatolisia nimikristittyjä, niin kuin sitten siellä Suomessa valtaosa on luterilaisia nimikristittyjä. Toisin sanoen ihmisiä, tässä nyt lainaan raamatuopettaja Jarmo Sormusen kuuluisaa lausetta. Hän jo monia vuosia sitten sanoi, että olet kastettu, olet ehkä konfirmoitu, olet ehkä uskonnoltasi kristitty. Mutta oletko uskonut omalla kohdallasi, että Jeesus on kuollut sinun puolestasi? Oletko uskossa? Mutta nyt tähän artikkeliin, ja minun mielestäni se avaa hyvin tämän Orbánin hallinnon, joka väitetysti puolustaa eurooppalaisia ja länsimaalaisia kristillisiä arvoja jumalatonta globalismia vastaan, niin toista puolta, mikä ei ole läheskään yhtä kaunis kuin mitä pääministeri Orbán ja hänen kannattajansa väittävät. Eli Ylen kotimaan uutisista, ja uutinen on julkaistu
6. tammikuuta 2019. Suomalaisnuori lähti vapaaehtoistöihin Unkariin ja 10 vuotta myöhemmin hänet nimettiin televisiossa valtion viholliseksi. Kuvitelkaa. Anna-Stiina Kallius tutkii nykyajan fasismia, mutta tuntee sen myös nahoissaan. Unkarissa näkee nyt, miten propaganda ui ihmisten mieli ja illallispöytiin, sanoo suomalaistutkija. Ja sitten... kansallispopulistit ja heitä mielistelevät poliittiset johtajat, kuten ilmeisesti pääministeri Orbán ja varsinkin presidentti Trump, ja puhuvat sitten näistä vasemmistolais-vapaamielisistä valeuutisista, niin tässä Unkarissa on esimerkki kansallispopulistisista valeuutisista, että törkeästi vielä eräässä radio-ohjelmassa juontaja ja sitten hänen vieraansa julkesivat vääristellä pääministeri Sipilän uuden vuoden puhetta, joka ihan selvästi tuomitsi myöskin maahanmuuttajien tekemät rikokset, niin kuin Oulussa tapahtuneet syntyperältään suomalaisten teini- ja varhaisnuorten tyttöjen raiskaukset. Mutta kuitenkin korosti ihan oikein mielestäni, että rikoksia tekevät yksilöt, eivätkä kansakunnat. Niin se sitten vääristeltiin niin, että pääministeri Sipilä mukaan sitten silitteli näitä rikoksiin syyllistyneitä maahanmuuttajia ja sanoi, että ei se haittaa mitään, jos raiskaa jonkun pikkutytön. Siis ihan valeuutisia. Roskaa. Aita anteeksi, että hieman kiivastuin. Ja ihan oikein sitten on osaston propaganda alle tämä uutinen laitettu. Laura Kosonen siis on tämä toimittaja. Niin tosiaan huhtikuussa 2018 pidettiin Unkarissa toistaiseksi tuoreimmat parlamenttivaalit, joissa taaskin tämä oikeistopopulistinen Fidesz-puolue kristillisdemokraattisen kansanpuolueen kanssa sai sen 2/3 enemmistö ainakin parlamenttiin, mikä vaaditaan sitten maan perustuslain muuttamiseksi. Unkarissa, niin kuin Suomessakin, on yksikamarinen eduskunta. Anna-Stiina Kallius, joka oli silloin 32-vuotias, oli juuri nähnyt oman kuvansa television vaaliohjelmassa. Ja hallituksen hallussa olevalla TV2-kanavalla hänet nimettiin valtion viholliseksi. Siis kuvitelkaa. Tutkija, joka vaan haluaa tutkia rauhanomaisesti nykyajan fasismia, nimetään valtion viholliseksi maassa, joka edelleen on ainakin väitetysti demokratia. Anna-Stiina Kallius asui Budapestissa yli 10 vuotta. Hän muutti Unkariin heti lukion jälkeen. Ja hän ei arvonnut, kuinka työ- ja yksityiselämä kietoutuisivat samojen asioiden ympärille. Työkseen hän tutkii totalitarismia, siis sitä, että pyritään täysin alistamaan yksilöt valtion valvontaan ja määräysvaltaan ja sitten aatteeseen, mikä se sitten lieneekin, ja propagandaa. Ja niitä hän myös elää todeksi vapaa-ajalla. Hän ehti elää Unkarissa poikkeuksellisen ajanjakson. Unkarissahan tämä Orbán oli pääministeriä ensin, jos oikein muistan, vuosina 1998-2002. Sen jälkeen nämä sosialistit liittolaisineen onnistuvat voittamaan kahdet parlamenttivaalit, mutta sitten vuonna 2010 Fidesz voitti herra Orbánin johdolla. Ja Kalliuksen mukaan demokratia Unkarissa on rapautunut pahoin 2010-luvulla. Valtaannousunsa jälkeen Orbánin Fidesz-puolue on uudistanut perustuslain ja muuttanut vaalijärjestelmää niin, että sillä on maan parlamentissa enemmistö, jota oppositio ei pysty realistisesti haastamaan. Tiedotusvälineet ja valtion hallinto ovat nyt
puolueen tiukassa ohjauksessa ja tällä hetkellä Unkari muistuttaa yksipuolueen järjestelmää. Siis suurin osa kansanedustajista Unkarissa valitaan enemmistövaaleilla ja sitten vähemmistö suhteellisella vaalitavalla kuitenkin niin, että yksittäisten puolueiden on saatava yli 5%, kahden puolueen vaaliliiton yli 10%, sitten kolmen tai useamman puolueen vaaliliiton yli 15% saadakseen näitä suhteellisia paikkoja parlamenttiin. Vuodesta 2015 lähtien pääministeri Orbán on esiintynyt voimakkaasti kristillisen Euroopan puolustajana maahanmuuttoa vastaan. Hänen vihollisia ovat Brysselin byrokraatit, jotka haluavat tuhota unkarilaiset perheet ja tuoda Eurooppaan miljoonia muslimeja. No tosiasia on se, että Unkari, niin kuin Suomikin, kärsii alhaisesta syntyvyydestä. Itse asiassa Unkarin väkiluku on jo vuosia laskenut. Samaan aikaan, kun Orbán pönkitti valtaansa palaa palalta, kasvoi joensuulaissyntyinen Kallius aikuiseksi Budapestin vapaamielisissä piireissä. Hän muutti ensimmäisen kerran Unkariin vuonna 2005. Hän opiskeli unkaria ja ilmeisesti osaa sitä nykyään sujuvasti ja teki kandidaatin tutkinnon Unkarin asioista britannialaiseen yliopistoon. Maisteriksiään valmistui Budapestissa toimineesta Central European Universitystä, jonka rehtori on muuten Kanadan liberaalipuolueen entinen puheenjohtaja Michael Ignatieff. Ja valitettavasti sitten joulukuun alkupäivinä 2018 tämä Keski-Euroopan yliopisto joutui rahoituksen ja sitten valtion tuen puutteen takia ja painostuksen takia siirtymään rajan yli Itävaltaan, sen pääkaupunkiin Viiniin. Vaikka Itävallassakin oikeistopopulistit ovat hallituksessa, sikäläinen Itävallan vapauspuolue, niin sentään heillä ei ole läheskään enemmistöä maan parlamentissa, kummassakaan kamarissa. Et kristillisdemokraatteja muistuttava Itävallan kansanpuolue on sen maan suurin puolue. Näin sivumennen sanottuna. Nuoruusvuodet Budapestissa olivat kiihkeä aikaa. Kallius rakastui iranilaissyntyiseen mieheen teatteriryhmässä ja pariskunta suunnitteli yhteistä elämää Budapestissa. Nyt Kalliuksen käymä yliopisto on savustettu ulos maasta. Siis tämän tiedon sain osittain YouTubesta ja osittain sitten Wikipediasta. Ja pariskunnan tulevaisuus Unkarissa tuhottu. Kun Orbánin itsevaltaiset otteet alkoivat kiristyä, Kalliuksen puoliso sanoi usein, tämä on aivan kuin Iranissa. Ja iranilaisena hän varmasti tietää, mistä puhuu. Eli Iranissahan on ollut nyt jo 40 vuotta, siis tulee virallisesti vuosipäivä täyteen helmikuussa niin sanottu islamilainen tasavalta, joka siis tarkoittaa sitä, että maassa on pitkälti tämä islamin sharia laki voimassa, jopa niin pitkälle, että niin sanottu valvojien neuvosto, jonka 12 jäsenestä puolet on sharia-lain asiantuntijoita ja puolet sitten niin sanotun tavallisen tai maallisen lain asiantuntijoita, tutkii jokaisen lain, minkä Iranin parlamentti eli Majlis hyväksyy ja sitten tarpeen mukaan palauttaa parlamentille ne lait, jotka eivät ole sen tutkimusten mukaan sharian mukaisia. Iranissa uskonnollisin perustein joka kerran, kun maassa on parlamenttivaalit ja presidentinvaalit, niin sitten ainakin joitain tai useita ehdokkaita karsitaan listoilta pois. Ironista on se, että vaikka Irania voidaan pitää niin kuin tiukasti islamilaisena, jopa ääri-islamilaisena maana, niin uskonnollisilla vähemmistöillä, kuten kristityillä, on muutamia taattuja paikkoja maan parlamentissa. Mutta he eivät luonnollisesti pysty kovinkaan paljon muuttamaan maan politiikkaa. Et tietenkään näillä äärimuslimeilla ei ole täydellistä valtaa Iranissa, että on myöskin maltillisia
tai maltillisempia, uudistusmielisempiä muslimeita, että entinen presidentti Khatami, joka oli vallassa vuosina 1997-2005, ainakin väitetysti on sellainen, ja sitten kenties nykyinen presidentti Rouhani, vaikka hänen maltillisuudestaan ja uudistusmielisyydestään sitten ei ole varmuutta. Nythän on sanonut usein, että tämä on pahempaa kuin Iranissa, Kallius toteaa. Ehkä sen takia, että Iran ei väitäkään olevansa länsimaistyyppinen demokratia, eli kansanvalta, vaan islamilainen valtio, eli osittain teokraattinen, ja käytännössä siis pappien, eli näiden mullaheiden ja ajatollahien hallitsema maa, jossa kuitenkin on suoraan valittu presidentti ja hallitus ja sitten parlamentti. No sitten Orbán, niin kuin joissain häntä arvostelevissa YouTube-videoissa, on ihan suorastaan kerskunut sillä, että Unkari on ei-vapaamielinen demokratia. Mutta kuinka demokraattinen tai kansanvaltainen se enää sitten on? Se on eri kysymys. Nainen raiskattiin Allahin nimeen Saksassa, helvetti irti Ruotsissa, hyvinvointivaltion loppu ja sitten suluissa maahanmuuttajien tekemien rikosten vuoksi. Siis taas tätä kansallispopulismia. Eli syytetään pahoista ongelmista, kuten rikollisuudesta, muita. Siis sen takia minä en ainakaan sano perinteisessä merkityksessä ole, enkä voi oman tunnon syystä olla populisti. Et se on liian räikeä, liian mustavalkoistava ja yksipuolinen ja asioita pelkistävä ja vääristelevä aate, että minä voisin sitä kannattaa, vaikka myönnän, että on paljon maltillisiakin populisteja, jotka lähinnä keskittyvät näihin talousasioihin ja jotka periaatteessa kannattavat maahanmuuttoa. Onneksi heitäkin on. Tällaisia uutisotsikoita unkarilaiset näkevät televisiossa, lehdissä ja verkossa. Suurimmat televisio- ja radiokanavat ja kaikki pääsanomalehdet ovat hallituksen äänen kannattajia. Missä, huomio katsojat, missä suuressa maassa, joka on samalla maailman suurin kahden maanosan alueella sijaitseva valtio, on käytössä samanlainen järjestelmä? Oikein arvasitte, Venäjällä. Ja kuka on Venäjän pitkäaikainen presidentti? Vladimir Putin. Todennäköisesti Putin ja Orbán ainakin periaatteessa pitävät toisista, koska he ovat aika samoilla linjoilla. Ja tietysti erotuksena on se, että Orbán ei ole presidentti, vaan pääministeri. Ja että periaatteessa, jos nyt enemmistö unkarilaisista onnistuisi ryhmittymään näiden hajanaisten oppositiopuolueiden taakse, periaatteessa, vaikka seuraavissa vaaleissa vuonna 2022 hänet voitaisiin äänestää ulos vallasta. Mutta siis Putin todennäköisesti saa, ellei nyt sitten Jumala puutu peliin tai ellei häntä syrjäytetä joko vallankaappauksella tai vaaleissa, niin saa olla presidenttinä kuinka kauan tahansa. Että yhtään varteen otettavaa haastaja ei vielä ainakaan ole Putinille ilmennyt, en tiedä sitten Orbánista. Ja se ääni on nationalistinen, siis kansallismielinen ja täynnä uhkakuvia. Että tulkoon nyt sanotuksi, että kansallismielisyys ei välttämättä johda tällaisiin ääriilmiöihin, mutta ongelmana on syntinen, turmeltunut ihmisluonto, joka voi turmella jalotkin aatteet, kuten isänmaallisuuden, kansallismielisyyden ja toki monikulttuurisuuden ja kansainvälisyyden, että niistä tulee niiden maltillisten, ihanteellisten muotojen irvikuvia. Ja voi turmella kristinuskonkin, joskin todellinen kristinusko Jumalan voimalla pysyy aina olemassa ja toimivassa. Olisi sama, jos Suomessa Helsingin Sanomat, Yle, MTV, 3-4, Aamulehti ja lähes kaikki paikallislehdet olisivat samaa MV-lehteä kalliusvertaa. Siis MV-lehti on tämmöinen paljon Euroopan unionia, maahanmuuttajia, muslimeja ja erilaisia muita
järjestöä ja ryhmiä arvosteleva lehti, jonka tämä päätoimittaja Ilja Janitskin sai sitten esimerkiksi tiettyjen toimittajien herjaamisesta ja ryhmien herjaamisesta, oliko se nyt ehdollisen vankeustuomion viime vuoden loppupuolella, en tiedä onkohan siitä valittanut, ainakin semmoista sävyä oli tuota haastatteluvideossa, jonka katsoi, ja hän niin sanoi, että se on ihan ok kirjoittaa näitä asioita, kun se on paljon parempi vaihtoehto kuin sitten hakkaisi muita ihmisiä. Mutta hänen pitäisi muistaa, että sanatkin voivat haavoittaa ihmisiä todella syvästi, varsinkin jos ihmiset ovat herkkiä, mutta hän ei näytä välittävää lähimmäistensä tunteista. Jos lähimmäiset ovat eri mieltä kuin hän ja hänen mielestään väärässä tai ainakin väärämmässä kuin hän. Hallitusta ja Orbania arvostelevat toimittajat julkaisevat näitä tekstejään internetpäiväkirjoissa, mutta niiden näkyvyys jää pieneksi. Yksi olennaisista propagandan keinoista on julkisen tila- ja keskustelun haltuunotto. Kun Suomessa lyhtypylväässä roikkuu hampurilaisfirman mainoksia, Unkarissa bussipysäkeillä ja kadun varsilla voi nähdä hallituksen julistekampanja. Eli taitavasti sitten sovelletaan populismia tavalla, joka ainakin lähentelee diktatuuria minun mielestäni, tai ainakin semmoista rajoitettua demokratiaa, jossa hallitseva puolue voittaa lähes aina. Tai sitten demokratian ja diktatuurin yhdistelmää tyyliin Venäjä. Huhtikuussa 2008 vaalien alla julisteessa oli joukko ulkomaalaistaustaisia ihmisiä kävelemässä pellolla. Heidän päälleen oli präntätty iso stop-merkki. Arvostelua hallitusta vastaan runsaasti, mutta hallituksen valvonnassa olevat tiedotusvälineet vaikenevat siitä. Joulun alla Budapestissä järjestettiin jälleen kerran mielenosoituksia. Tällä kertaa niissä vastustettiin Orbánin viimeisimpiä uudistuksia, työaikalainsäädäntöä kiristävää lakia sekä oikeusistuimia koskevaa lakia, jota järjestöt ja oppositio pitävät vakavana uhkana oikeusvaltiolle. Ja sitten tämä Unkarin tuo ulkoministeri väitti, että nämä kansalaisjärjestöt mukaan eivät edusta kansalaisyhteiskuntaa, vaan me edustamme. Ja vetosi siihen, että viime vaaleissa he saivat 49% äänistä. Mutta kysymys kuuluu, kuka edustaa sitä 51%, joka äänesti muita puolueita ja ryhmiä? Väittääkö herra ulkoministeri, että vain tämä Unkarin hallituspuolue edustaa koko kansaa? Esimerkiksi Suomen pää- tai ulkoministeri, en usko, että he väittäisivät edustavansa kansalaisyhteiskuntaa, vaan kyllä he tunnustavat sen tosiasian, että oppositiollakin on oikeus arvostella, kansalaisjärjestöilläkin on oikeus toimia tosin lain rajoissa ja hyvien tapojen rajoissa. Myös hallituksen englanninkielinen Twitter-tili kertoi mielenosoituksista ja jälleen Orbánin valeuutisia. Mielenosoittajat haluavat riistää kristillisen joulun vähävaraisilta lapsilta. Roskaa. Tunnustavana kristittynäkin uskallan sanoa roskaa. Ja minä en pidä ollenkaan mahdottoman, että jotkut Unkarin tosi kristityistä eli uskovaisistakin saattavat rauhallisesti osoittaa mieltä. Eivät kaikki heistä äänestä Orbánia, eivätkä välttämättä edes hänen puolueensa apupuoluetta, tätä kristillisdemokraattista kansanpuoluetta. Unkarin kansallisooppera puolestaan perui Billy Elliot -musikaalin esityksiä sen jälkeen, kun kolumnisti hallituksen lehdessä oli luonnehtinut sitä homopropagandaksi ja lipunmyynti oli romahtanut. Kalliuksen mukaan Orbánin koneisto tuottaa viestintämateriaalia paitsi unkariksi, myös englanniksi, saksaksi, venäjäksi ja kiinaksi. Joo, jopa aasialaisella kielellä. Mielenkiintoista. Se kertoo pääministerin suunnitelmasta tulla nähdyksi suurena eurooppalaisena johtajana. No, muistuttaisin
herra pääministeriä siitä Raamatun sanasta, jossa sanotaan, Jumala vastustaa ylpeitä, mutta nöyrille hän antaa arvoa. En tiedä, että julistetaanko hänen reformoidussa seurakunnassaan tai kirkossaan koskaan esimerkiksi tästä saarnatekstistä, kumpa julistettaisiin. Hallituksen massakampanjoiden kieli on karkea ja johdattelevaa. Se tuntuu Suomesta katsottuna mielettömältä ja jopa naurettavalta. Niin se tuntuu monista unkarilaisistakin, Kallius vakuuttaa. Mutta räikeänkin propagandaan turtuu ja tottuu. No kuka oli tämän propagandan mestari? Tosi hänellä oli apulaisia, kuten Josef Goebbels. Adolf Hitler. Hän ylimalkaisti, arkipäiväisti ja toisti sitten näitä iskulauseitaan. Tämä lainaus on Grimbergin kansojen historian osasta 21. Kunnes monet hänen kuulijoistaan sitten totesivat, sitähän minä olen aina sanonut. Että joskaan Unkari ei ole mikään täys diktatuuri eikä välttämättä edes Venäjän mallinen puolidiktatuuri, niin täytyy sanoa, että olen huolestunut Unkarin kehityksestä. Kallius kuvailee, miten Budapestin aktivistipiireissä pöyristymisen tunteita kiivas vastarinta ovat muuttuneet kolkoksi naurahteluksi. Propaganda uuvuttaa, tällaista tämä nyt on, ei voi mitään. Julisteita revitään alas paljon aiempaa vähemmän. Työikäisten ihmisten aivovuoto, siis niiden, jotka ovat älykkäitä ja korkeasti koulutettuja, heidän muuttonsa ulkomaille, on huomattava. Kalliuksen mukaan esimerkiksi mielenosoitusten järjestäminen on viime aikoina ollut hankalampaa, koska järjestelyistä aiemmin vastanneet aktivistit ovat muuttaneet pois. Niin teki lopulta myös Kallius puolisoineen. Samaan ratkaisuun päätyy myös lähes puolet eräästä budapestilaisesta abi-luokasta, siis lukion päätösluokasta. Heidät Kallius oppi tuntemaan poikkeuksellisen hyvin. Kallius seurasi tiiviisti erään abiluokan elämää Budapestissa yhden lukuvuoden ajan väitöstutkimustaan varten. Hän lyöttäytyi vuodeksi luokan matkaan, istui heidän oppitunneillaan ja osallistui iltabileisiin. Kyseessä oli eräänlainen eliittikoulu, siis niin kuin etuoikeutetun ryhmän koulu, jossa monen oppilaan vanhemmat kuuluvat vapaamieliseen Orbaania vastustavaan älymystöön. Kallius näki läheltä, miten politiikka tunkeutui perheisiin. Hän sai riipaisevia viestejä itkeviltä lukiolaisilta sen jälkeen, kun Orbanin vaalivoitto huhtikuun parlamenttivaaleissa varmistui. Hän kuuli kertomuksia, kuinka poliittiset näkemykset ovat repineet hajalle sukuja. Perintöastiat lentelevät perhepäivällisille, jos samaan pöytään istuneet Orbanin vastustajat ja kannattajat erehtyvät puhumaan politiikasta. Normaaliin kielenkäyttöön on tullut sellaisia sanoja kuin kätyri tai kansanvihollinen. Sangen tuttuja malliin Stalinin Neuvostoliitto, osittain Hitlerin Saksa, ehkä jossain määrin jopa tuon Mussolinin Italia. Tai sitten entä Pohjois-Korea, jossa erään suomennetun maailmankartastokirjan mukaan ihmiset jaetaan uskollisiin, epäileviin ja vihollisiin. No, siis Unkarissa sentään ei mennä noin pitkälle. Noin 40% Kalliuksen seuraamaan aviluokan oppilaista lähti ulkomaille heti lukion jälkeen. Monia siihen kannustivat vanhemmat, jotka eivät näe lapsilleen tulevaisuutta Unkarissa. Yksi perhe myi asuntonsa, että tyttö pääsee johonkin muualle opiskelemaan, Kallius sanoo. Toisen oppilaan isä oli kertonut tyttärelle, että hän itse äänestää valtapuolue Fideszia, jotta oma työpaikka säilyisi. Siis tämä ei ole ainakaan terveen demokratian tunnusmerkkejä. Koska terveessä demokratiassa, vaikka äänestäisit jotain ääripuoluetta, joka kuitenkin on laillinen, niin et sinä työpaikkaasi menetä. Ellei nyt sitten sinua kenties eroteta sen takia, että olet langennut niin sanottuun vihapuheeseen. Mutta vain se, että niin kuin sanoo olevansa tietyn aatteen kannattaja, ei tietenkään ole vihapuhetta, tai jos sanoo, että näin minä asiat näen ja tuo sen näkemyksensä esille, mutta
lisää siihen, että minä kuitenkin kunnioitan lähimmäisiäni, joilla on toinen näkemys, vaikka olen asioista eri mieltä. Eli siis sen voi tulla kohteliaasti, eikä tämmöisellä Trump-maisella tai Orban-maisella öykkärityylillä esille. Mutta kannustaa kyllä lapsiaan lähtemään pois. Kallius liikkui Unkarissa Orbania vastustavissa piireissä, mutta pääministerillä on myös vankka kannattajakunta. Fidesz-puolueen liittolaisineen sai 49% äänistä kevään 2018 parlamenttivaaleissa. Oppositio on hajanainen ja sitten liikemaailmassa pärjäävät pääministerin myötämieliset yritykset. Erityisen huolessaan Kallius on siitä, ettei kukaan tiedä, mihin kaikkialle Fideszin taloudelliset lonkerot yltävät. Kun Kallius lähti Unkarista viime kevään vaalien jälkeen, meni hetki totutellessa uudenlaiseen arkeen. Enää ei tarvinnutkaan varmistaa, että ettei kännykkä ole lähettyvillä, kun puhuu poliittisesti arkaluontoisista asioista. Suomessa kukaan ei salakuuntelisi, tai ei ainakaan nyt ole mitään suurta epäilyä. Tietysti salaliittoteorioitsijat tai teoreetikot voivat sanoa, että valtio tai sanotaan tämä suojelupoliisi eli supo saattaa salakuunnella. Mutta sillekin täytyy sitten saada oikeusteitse lupa siihen. Kallius ymmärsi, kuinka propaganda sekä opettaa varautumaan, että tekee vainoharhaiseksi. Kallius puolisoinen on päättänyt asettua Suomeen. Hän kuvailee, kuinka hänen puolisonsa maahanmuuttajus ei vielä 5 vuotta sitten ollut Unkarissa mikään kysymys. Nyt se on. Kalliukselta on esimerkiksi kysytty, eikö häntä arveluta seurustella muslimimaasta tulevan ihmisen kanssa. Kalliuksen puoliso työskenteli Budapestissa Nokialla ja toimi unkarilaisessa yhteiskunnassa aktiivisesti. Hänen elämänsä muuttui hankalammaksi, mutta se ei ole mitään verrattuna esimerkiksi turvapaikanhakijoihin, Kallius muistuttaa. Ihmisoikeusjärjestöt raportoivat, että väkivalta Serbian vastaisella rajalla on arkipäivää. Siellä on myöskin tämä raja-aita. Maahanmuuttajatyö, jota Kallius puolisoinen teki aktivisteina, on nyt kielletty rangaistusten uhalla. Joulun alla Anna-Stiina Kalliuksen postilaatikkoon kolahti kirje eräältä tutuksi tulleen abiluokan tytöistä. Se sisälsi mustaa huumoria. Tyttö oli lähettänyt Kalliuksen esimerkin Orbanin hallituksen uudesta kampanjasta. Kansallisen konsultaation kirjeen on allekirjoittanut pääministeri itse ja se on lähetetty jokaiseen unkarilaiseen kotiin. Teksti kuuluu vapaasti suomennettuna näin, en nyt lue koko sitä tekstiä. Hyvä kansallistoverini, muualta tulleet ihmiset eivät voi kertoa meille, kuinka meidän täytyy elää. Me olemme sitä mieltä, että maahanmuuton sijaan meidän täytyy tukea unkarilaisia lapsia ja perheitä. Oletteko samaa mieltä, että ongelma täytyy ratkaista maahanmuuton sijaan tukemalla perheitä? Vastatkaa kyllä tai ei. Kirjeessä on 10 samantyyppistä väittämää mukana palautuskuori, jossa mielipidekyselyn voi postittaa takaisin. Anna-Stiina Kalliusta joululahja naurattaa, vaikka oikeastaan sen pitäisi kauhistuttaa. Hän ihailee tutkimusluokkansa abien ironian kykyä, eikä ole huolissaan näiden nuorten median lukutaidosta. Tutkimallani abiluokalla yhden lukuvuoden päätös puheista piti retorisesti, siis puhetaidoltaan lahjakas poika. Puhe oli taitava kopio Orbanin voittopuheesta, mutta hulvattomalla sisällöllä. Satapäinen yleisö nauroi täysillä, Kallius kertoo. Vähän vanhempia Unkarin nykyhallinnon vastustajia sen sijaan ei naurata. Osana tutkimustaan Kallius haastatteli pariakymmentä tämän vapaamielisen älymystön edustajaa. Moni heistä oli sitä mieltä, ettei Unkarin tilanne ratkea ilman verenvuodatusta. Suurin osa ajatteli, että käännettä parempaan ei ole odotettavissa ainakaan 20 vuoteen. Toiveikas ei ollut kukaan. Jumala suokoon, että Unkarissa olisi todellinen hengellinen herätys puhdistamaan tuosta fasismista ja muusta saastasta. Anteeksi, jos tämä sisältö loukkaa ketään, se ei ole tarkoitus.
Jumalan siunausta ja varjelusta teille kaikille.